Lotalla ei ole mitään tekemistä. Hän makaa sohvalla ja miettii. Minä haluaisin tehdä jotain. Mitä tekisin? Minä kirjoitan listan kaikesta, mitä minä haluaisin tehdä. Ensin Lotta menee lenkille. Alussa hän kävelee. Ja sitten hän juoksee. Minä en halua lenkkeillä, koska jalkoihini sattuu. Minulla on huonot kengät. Seuraavaksi Lotta pelaa jalkapalloa. Hän potkaisee palloa, mutta hän ei osaa pelata. Lotta ottaa pallon käsiinsä ja heittää sen. Saa pelata jalkapalloa. Sitten Lotta pyöräilee. Hän tulee kouluun pyörällä. Ja menee kotiin pyörällä. Tämähän on vaarallista, kun minulla ei ole kypärää. En halua pyöräillä. Koulussa Lotta maalaa. Hän tykkää maalaamisesta. Mutta Lotta ei halua maalata. En halua maalata, koska en halua pestä pensseliä. Seuraavaksi Lotta lukee. Hän avaa kirjan, lukee vähän aikaa ja sulkee kirjan. Tämä on tylsää. Kirjassa ei ole kuvia. En halua lukea. Lotta seisoo käytävällä. Hän saa viestin kaverilta ja hän hyppii ilosta. Lotta jopa tanssii. En jaksa enää tanssia. Päivän lopuksi Lotta pelaa tietokonepeliä. Hän istuu tuolilla ja pelaa peliä. Mutta hän häviää koko ajan ja lopulta työntää koneen pois. En halua pelata. Häviän pelissä koko ajan. Minulla on nälkä. Lotta ottaa repusta vettä ja ruokaa. Lotta juo ja syö. Ja pitkän päivän jälkeen häntä alkaa nukuttaa. Lotta nukkuu. Tekeminen on vaikeaa, mutta nukkuminen on aina helppoa.